tietysti asian tuntevasti niin kuin hommiin kuuluu. Seuraava kaverin uunista ulos. Hän on Tanskasta Rosinin autolla Mihail Berg. Ja nyt kilpaillaan myöskin tämän luokan kilpailun valmiiksi. Kauhealla Raimolle ja nyt se tulee turvahenkilökunnalle kiire ja myöskin Mihail Berg näyttää siellä, että minkälainen on Formula Offroad-auton pohjapanssarin muoto. Kyllähän alkaa tapahtumaan tällä viimeisellä pätkällä. On nämä aikamoisia show-miehiä nämä sällit.